tietysti kun me ei olla suinkaan vaan akateemisissa merkeissä koolla, vaan myös mitä suurimmassa määrin hengellisissä, niin eiköhän me hiljennytä rukouksen alla. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Rakas Herra, monet sinun lahjoistasi on sellaisia, että niistä on niin helppo kiittää sinua ja iloita, kun ne kirkastuvat. Mutta sitten sinulla on sellaista annettavaa, joka tuntuu hankalalta ja vaikealta ja joskus piinalliseltakin. Auta meitä nyt tässä iltapäivässä tutkimaan näitä vaikeita asioita, niin että niistä voisi olla jonkunlaista rakennusta sinun seurakunnallesi, joka elää ja kilvoittelee tässä ajassa. Jeesuksen nimessä me rukoilemme. Aamen. Kun ekskommunikaatiosta eli kirkon yhteydestä erottamisesta puhutaan, niin silloin aivan niin kuin välttämättä kulkee myös tässä koko ajan keskusteluyhteydessä rippi ja sen suhde ehtoolliseen. Eli ripistä puhutaan ja ehtoollisesta, ja mä sain valtavan paljon apua nimenomaan tähän meidän oman Suomen evankelis-luterilaisen kirkkomme ja myöskin Ruotsi-Suomen ajan taustatukseen Pälkänen kirkkoherralta Jari Kemppaiselta, joka on todellinen bibliofiili, ja hän sitten kaivoi vanhoja kirkkokäsikirjoja ja katsoi, että millä tavalla tämä rippi yksityisenä tai yhteisenä on eri aikoina nivelletty ehtoollisjumalan palveluksen osaksi. Eli tässä heti alkuun haluan siis välittää kiitokseni poissa olevalle Kemppaiselle. Ensinnäkin niin meille tämän aikakauden kristityille, luterilaisille kristityille, saattaa olla jonkunlainen yllätys se, että messuun tai Jumalan palvelukseen ei alun alkaen liittynyt minkäänlaista rippiä. En tiedä, puhunko mä samaa, mitä jo Laato eilen puhui, mutta lähdetään nyt tästä liikkeelle. Messu on perinteisesti alkanut introituksella, eli psalmilaululla. Ja sehän jakautui kahteen osaan. Opetettavien liturgiaan ja ehtoollisen viettoon. Teologit täällä tietänevät, että tämähän näkyy vieläkin muun muassa ortodoksisessa liturgiassa sillä tavalla, että yhdessä vaiheessa lauletaan ovet, ovet. Ja se viittaa tuohon varhaiskirkon käytäntöön, että nyt katekumeenit, eli kastioppilaat, poistuvat ja alkaa pyhien mysteerioiden aika. Nyt suljetaan ovet ja tämä on ainoastaan kastetuille kristityille tämä vaihe. Ja alkuosa oli siis avoin muun muassa kasteoppilaille tai pakanoille. Ja ehtoollisosa oli vain kirkon kastetuille jäsenille, joten rippi ei ollut edes mahdollinen messun alussa. Vanhassa kirkossa rippi oli aina yksityinen. Eikä se liittynyt mitenkään erityisesti ehtoollisella käymiseen, vaan ihmisen synteihin. Miten ne sitten villoinkin oli määritelty, mistä piti riittäytyä. Ja siten ollaan siis kirkkokurin kanssa tekemisissä. Kirkkokuristahan meillä on nyt puhe tässä. Ja kun Jeesus kehottaa sopimaan riidat ennen alttarille tuloa, ennen uhrausta, niin kuin Matteuksen 5. luvussa, jakeessa 23 eteenpäin hän tekee, ja myös tähän tarttuu didakhe, eli tämä varhainen kristillinen opetus, luvussa 14, niin ilmeisesti tässä on yksi itu messun alun ripille. Mutta vaikka sanoin, että messuun ei liittynyt rippiä aluksi, niin kuitenkin messuun osallistuvien seurakuntalaisten odotettiin tunnustavan syntinsä yksityisessä ripissä. Sitten 700-luvulta alkaen alettiin liittää rippiä ehtoneen yhteen. Kunnes 900 000 lukujen tienoilla ripistäinen ehtoollista tuli velvollisuus läntisessä kirkossa. Siis vasta huomatkaa 900 000-luvulla. Eli ei me ehkä niin huonoja alkukristittyjä oltukaan Deviksellä eli evankelisessa ylioppilaskodissa 90-luvun lopulla, kun meitä nukutti poikia pitkään ja messuhan alkoi niin kukonlaulun aikoihin kuin kello 11 siinä alakerrassa Pyhän Sydämen kappelissa. Ja sitten ei aina ihan siihen synnintunnustukseen keritty. Ja sitten meillä oli
tämmöistä hengellistä pohdintaa, että voidaanko me osallistua Herran ehtoolliselle ollenkaan, kun jäi se yhteinen rippi ohi tässä meidän hurskaudessamme. Ja nyt voisi sanoa, että vasta 900-luvulla siitä alkoi tulla todella velvoite. Sitä ennen se ei ollut millään lailla niin kuin pakollinen osa ehtoollisen viettoa. Voi olla, että yksityinen rippikin oli kyllä jäänyt väliin meiltä. Mutta 1100-luvulla sitten kirkossa ripillä käyminen aivan määriteltiin niin, että 3 kertaa vuodessa kristitty, joka kilvoittelee kohti taivasta, 3 kertaa vuodessa hän ripittäytyy. Kunnes sitten vuonna 1215 se oikein määriteltiin vähimmäismääräksi 4 kertaa. Joo, se oli vissiin se 3 oli oikein niin kuin vähimmäismäärä 1215, virallinen vähimmäismäärä. Keskiajalla seurakuntalaiset ripittäytyivät varsinkin tuhkakeskiviikkona tai kiirastorstaina. Eli se liittyy pääsiäisen alusaikaan, paaston aikaan. Papisto kehotti kyllä tulemaan jo aiemmin, ennen kuin vasta kiirastorstaina, usein palmusunnuntaina. Ja rippi tapahtui alttarin edessä, kunnes uuden ajan alkaessa kirkkoihin tuli vasta rippituolit. Eli nyt ollaan siis vielä sitä jakamattoman läntisen kirkon aikaa ennen reformaatiota. Ripittäytyminen tapahtui kirkon etuosassa ja suuret joukot tulivat ripittäytymään kiirastorstaina. Papit toivat vähän aikaisemminkin, kun siellä oli kauhean suma. Ja sitten vasta myöhemmin nämä yksityisyyttä varjelevat rippituolit tulivat käyttöön. Itse asiassa Suomessa keskiajalla papisto kiersi paaston aikana kylillä ottamassa vastaan rippejä ja keräämässä kirkollisverot. Ja näistä paastonajan ripittäytymismatkoista kehittyi sitten uskonpuhdistuksen myötä kiinkereitä. Eli nämä oli ripittäytymiskiertoja ja kirkollisveron keruun matkoja. Sitten tuli kinkerit, kun tämä vanha usko vaihtui uuteen. 1000-luvulla tunnettiin yhteinen rippi, siis huomatkaa, nyt on puhuttu koko ajan yksityisestä ripistä. 1000-luvulla tunnettiin yhteinen rippi kiirastorstain ja tuhkakeskiviikon messuissa, siis hiljaisella viikolla. Silloin vietettiin yhteistä rippiä. Synninpäästö julistettiin suurelle joukolle yhteisesti, ja te ymmärrätte, mikä oli syy. Siksi kun kansa oli kuin pipua, eli ei ollut mahdollista enää yksittäisiin. Kirkko oli niin paljon kasvanut ja silloin kaikki tuli ripille, niin oli jo käytännön syystä pakko ripittää koko joukko yhdessä. Keskiajalla ja uskonpuhdistusajan alussa oli messussa käytössä confiteor, eli papin ja hänen avustajensa rippi. Ja tästä kehittyi sitten yhteinen synnintunnustus messun alkuun. Siis pappi ja avustajat tunnustivat yhdessä syntiinsä jumalanpalveluksen alussa. Ja se, kun on esimerkiksi Agrikolalta säilynyt meille tuo sanamuoto, niin se on jo aika näppärä. Se voisi olla yksi niistä 700 numeroiden alun synnin tunnustuksista, jossa pappi ja avustaja tunnustavat syntiinsä. Ja sitten me tullaan uskonpuhdistukseen, eli reformaatioon. Ja tästä sanoisin ensimmäiseksi, että kun aletaan vetää rajaa reformaatiossa, siis tiettyihin käsityksiin, jotka nähdään epäkristillisiksi, vääriksi tai turhiksi, niin ripin yhteydessä tai kirkkokurin ja ekskommunikaation yhteydessä vedetään rajaa ennen kaikkea kirkollisen ja maallisen vallan välillä. Schmalkaldenin opinkohdissa Luther kirjoittaa sen 3. osassa, kohdassa 9, paavin niin sanottua isoa pannaa me pidämme pelkästään maallisena rangaistuksena, joka ei ensinkään koske meitä kirkon palvelijoina. Mutta vähäpanna on oikea kristillinen panna. Se nimittäin, ettei uppiniskaisia julkisyntisiä päästetä ehtoolliselle eikä muuhun seurakuntayhteyteen ennen kuin parantavat itsensä ja karttavat syntiä. Saarnaajien ei pidä sotkea maallista rangaistusta tähän hengelliseen rangaistukseen, eli pannaan. Kuulin, että eilen jo tehtiin tämä
selväksi tämä jako, että oli siis ekskommunikaatio siinä merkityksessä, että erotettiin seurakunnan yhteydestä kokonaan, ja ekskommunikaatio siinä merkityksessä, että ehtoollisyhteys suljettiin syntiseltä. Ja nyt Luther opettaa, että on siis iso panna, joka itse asiassa ole kristille, vaan maallinen rangaistus hänen mukaansa. Ja sitten on tämä pieni panna, joka on seurakunnan palvelijoiden toteuttama, eli ehtoolliselta sulkeminen. Tässä kohtaa kirkkohistoriaa tuntevaa voi pikkusen hymyilyttää syystä, että mies, joka kirjoittaa tämän, onko se Smarkaldin opinkohde 1536 vai mitä se on, kuitenkin sieltä 30-luvun puolen välin jälkeen, niin hän on itse reilu 15 vuotta aikaisemmin julistettu isoon pannaan. Eli Luther, joka nämä sanat kirjoittaa, on itse kirkon kirouksessa, eli isoa pannaa kärsimässä. 15. heinäkuuta 1520 Paavi julkaisi sen Ex Urge Domine -pannabullan, jossa Lutherille annettiin 60 päivää aikaa alistua. Ja mitä hän tekikään? Hän joulukuussa sitten samana vuonna Wittenbergin Elsterportin luona, paikalla jossa nykyään kasvaa Luther-tammi, polttaa Paavin pannakirjeen ja kirkon kanonisen lain paikalla, jossa keskellä poltettiin ruttotautisten vaatteet. Eli teko on niin symbolinen kuin ikinä voi olla. Siis jako isoon pannaan ja vähän pannaan. Ja tässä jaossa näkyy semmoinen maailma, joka meillä on enää historiasta tuttu täällä Euroopassa. Se nimittäin, että kirkko oli vallankäyttäjä. Saksan alueella piispat kuuluivat yleensä valtakunnan ruhtinaisiin ja paavilla oli oma valtio ja armeija ja poliittista valtaa. Ja näin ollen sitten saatettiin julistaa paitsi yksittäinen ihminen, niin vaikkapa kaupunki tai tietty alue kokonaan kirkon kiroukseen. Tai koko maan Englanti aikanaan. No niin, miksei saman tien vaikka. Jos olisi maantieto ollut toisenlaista, niin maan osa. Ja näin sitten Augsburgin tunnustus kohdassa 28 sanookin. Kun siis on kysymys piispojen tuomio- ja hallitusvallasta, on tehtävä ero maallisen käskyvallan ja kirkollisen vallan välillä. Tämän johdosta evankeliumin mukaan, tai kuten on tapana sanoa, jumalallisen oikeuden mukaan, tämä tuomio- ja hallitusvalta kuuluu piispoille piispoina, toisin sanoen henkilöinä, joilla on uskottu sanan ja sakramenttien virka. Ja nyt määritellään siis tämä hengellinen valta. Se sisältää oikeuden antaa anteeksi syntejä, hylätä evankeliumin kanssa ristiriidassa olevat opit sekä erottaa seurakunnan yhteydestä sellaiset, joiden jumalattomuus on yleisesti tunnettua pelkällä sanalla ilman inhimillisiä pakkokeinoja. Seurakuntien tulee välttämättä jumalallisen oikeuden perusteella osoittaa siinä heille kuuliaisuutta tämän sanan mukaisesti, joka kuulee teitä, hän kuulee minua. Huomaatte siis, uskonpuhdistusaikana tässä käytiin rajaa, maallinen valta ja hengellinen valta. Ja todettiin, että Jumalan sanan perusta on ainoastaan hengellisellä vallalla, eli sen takia tämä kysymys kirkosta erottamisesta, ekskommunikaatiosta on nimenomaan hengellinen olemukseltaan. Pääpaino on evankeliumin soveltamisessa yksittäiseen ihmiseen, joskin joskus aika kipeällä tavalla. Apologiassa, Augsburgin tunnustuksen puolustuksessa, sanotaan näin, me olemme tunnetusti tuoneet julkia ylistäneet synninpäästö ja avainten vallan siunausta niin suuresti, että monet ahdistetut omat tunnot ovat saaneet lohdutusta meikäläisten opetuksesta. Kun ovat kuulleet Jumalan käskyksi, jopa evankeliumin varsinaiseksi ääneksi sen, että meidän tulee uskoa saavamme lahjaksi synninpäästön Kristuksen tähden, ja olemme täysin vakuuttuneet siitä, että me tämän uskon kautta olemme tulleet sovitetuiksi Jumalan kanssa. Tämä oppi on rohkaissut monia hurskaita ihmisiä, ja se juuri alussa saikin kaikki kunnon ihmiset ajattelemaan hyvää Lutherista. Se kun osoitti, että oma tunto voi saada varman ja lujan lohdutuksen. Eli te huomaatte,
uskonpuhdistuksessa pääpaino ei suinkaan ole ekskommunikaatiolla, sillä, että kuka julistetaan milläkin tavalla kirouksia ja miten sitä hengellisesti niin kuin röykytetään, vaan pääpaino on koko ajan siinä, että on tämä päästön avain. Ja koko ajan niin kuin viitataan siihen, että nyt on niin kuin auennut armon aika. Lutterista tykättiin sen takia, että hän vapautti. Sitten sanotaan, säilytämmehän mekin ripin, varsinkin synninpäästön tähden, Jumalan sanan, jonka avainten valta jumalallisin valtuuksin kullekin yksityiselle ihmiselle julistaa. Jumalatantahan olisi näin ollen hävittää kirkosta yksityinen synnin päästö. Koko ajan painopiste on tässä synnin päästössä. Ja kohta mä tulen siihen miksi. Minkä takia nyt puhutaan tässä ekskommunikaation kirkon yhteydestä erottamisen ja kirkkokurin yhteydessä sittenkin näin evankeliumillisesti, eli vapauttavasti tästä asiasta. Ja tähän pääsen, kun vedetään pikkusen rajaa Schwenkfeldiläisiin päin muun muassa, niin kuin tehdään yksimielisyyden ohjeessa. No Schwenkfeldiläiset, mä katsoin netistä oikein, että onko semmoisia olemassakaan vielä. Ja Amerikan maahan on siinä mielessä kiva, kun se on niin kuin tommoinen ulkoilmamuseo kaikille eurooppalaisille lahkoille. Monet semmoiset, jotka on jo täältä kuollut sukupuuttoaikoja sitten, niin aina löytyy jostain Pennsylvaniasta joku 2-3 tuhannen hengen lahko, joka vielä kantaa tätä nimeä. Euroopasta ilmeisesti kuoli viimeinen Schwenkfeldiläinen 1900-luvun alussa sukupuuttoon, mutta Jenkeissä vielä porhaltaa tämmöinen kirkkokunta. No niin, siellä esimerkiksi näin torjutaan Schwenkfeldiläisten harhaoppina seuraava. Tämä on yksimielisyyden ohjeen kohta 12. Sellainen seurakunta, jonka piirissä julkinen seurakunnasta erottaminen ja lainmukainen pannanjulistamismenettely eivät ole käytössä, ei ole oikea kristillinen seurakunta. Ja huomatkaa, tämä siis tuomitaan, tämä väite. Tämä on myös aika pysäyttävää. Siis Schwenkfeldiläiset väittävät, että sellainen seurakunta, jossa ei pistetä porukkaa pihalle, eroteta niitä seurakunnasta ja julistetaan pannaan, niin semmoinen seurakunta ei ole oikea kristillinen seurakunta, sanoi Schwenkfeldiläinen. Ja yksimielisyyden ohje sanoi, että tämän me hylkäämme. Tämä on väärä oppi. Augsburgin tunnustuksen omaksuneet halusivat selvästikin erottautua radikaalireformaation piirissä elävästä ajatuksesta siitä, että luodaan tämmöisiä pyhien seurakuntia, pyhien valtioita, niin kuin Münsterissä yritettiin tehdä siellä läntisessä Saksassa, joka sitten ruhtinaiden armeijalla aika nopeasti se pyhien seurakunta sieltä kukistettiin pois. Koko ajan näkyy, että Augsburgin tunnustuksessa pysyttelevien seurakuntien ja teologien asennoituminen on yhteiskunnallisempi. Jotenkin siellä ymmärretään realistisemmin tämä sekalaisen seurakunnan ajatus. Tämä ei ole itse asiassa mahdollistakaan oikein luoda tämmöisiä. Mä en ole harmi kyllä löytänyt sitä Luther-sitaattia, jonka mä oon jostain hänen elämäkerrastaan lukenut, että niin, koko Saksissa ei olisi niin paljon oikeita kristittyjä, että saataisiin yksi ainoa hurskaitten seurakunta pystyy. Se on minusta aika pysäyttävä. Jossain elämäkerrassa tällainenkin väite tulee vastaan, mutta se pitäisi oikein päästä Lutherilta itseltään lukemaan. Mutta nyt siis tähän, että millä tavalla Lutherin ja Wittenbergiläisten suhtautuminen kirkkokuriin ja ekskommunikaatioon eroaa kalvinistien, siis Sveitsin reformoitujen ajatuksista. Ja se eroaa. Tässä taas on oikein houkuttelevaa tehdä tällaisia persoonallisuusmääritelmiä tai tämmöisiä niin kuin profilointeja, koska Calvin oli juristi pohjaltaan, koulutukseltaan, ja hän oli joutunut useamman kerran maanpakoon uskonnollisen vakaumuksensa tähden. Ja sitten hän tulee seurakuntaan, joka on hänelle ennestään tuntematon. Ja hän yrittää innokkaasti kasvattaa seurakuntaa moraaliseen ja opilliseen puhtauteen. Ja Calvinille kirkkokuri
on todellisen kirkon elementti. Se perustuu Raamattuun ja siksi siitä tulee rakenteellinen osa Geneven reformaattorin seurakuntaelämää. Ja sehän näkyy muun muassa sillä tavalla, että missä tämä Sveitsin reformaatio toteutetaan, niin siellä valitaan presbyteerejä, eräänlaisia vanhimpia, joiden tehtävä on valvoa seurakunnan jäsenten elämää. Ehkä kerran viikossa tehdään jonkinlaisia tarkastuksia. Sitä mä en tiedä, joku teistä voi tietää paremmin, että miten se käytännössä tapahtuu. Mutta siis seurakuntalaisten elämänvaellusta valvottiin, ihan se kuului tuohon institutionaaliseen seurakunnalliseen elämään. Ja sen sijaan sitten, niin, eli tämä oli kirkkojärjestyksessä, siinä velvoitettiin tämmöisiin säännöllisiin, useimmiten viikoittaisiin kirkkokuritapausten selvityksiin. Mutta sitten taas wittenbergiläiset ja Luther, he torjuvat tällaisen muodollisen menettelyn. Ja taas kun sanoin, että tämmöinen pikku keittiöpsykologi nostaa päänsä tässä kohtaa, niin ajattelee Lutherin omaa elämää ja sitä, miten hän oli vapautunut lainomaisesta kristillisyydestä evankeliumin vapauteen. Ja hän oli teologi, hän oli sielunhoitaja. Ja hän tunsi ne ihmiset, joiden keskellä hän eli. Siis hyvin toisenlaiset lähtökohdat kuin tuolla Calvinilla. Ja hän katsoi, että yksittäinen ihminen on vakuutettava saarnaamalla ja opettamalla. Ja sitä kautta hänen uskonsa ja elämänsä voi ojentua. Kuri on heikko konsti tähän. Ehkä olet lukenut Invokaavit saarnat, jotka on suomennettu nimellä Miten Jumala uudistaa kirkkoa. Se on juuri tätä samaa, että niin kuin väsymättä opetetaan Jumalan sanaa ja Jumalan sanalla ihmisiä yritetään saada kristityiksi. Ja kuri on tässä heikonlainen. Ja silti Luther on sitä mieltä, että kirkkokuri perustuu Raamattuun ja sitä on harjoitettava sielujen tähden. Isossa katekismuksessa hän kirjoittaa näin. Siksi tässä asiassa tulee osata tehdä ero ihmisten välillä. Röyhkeitä ja hillittömiä on kyllä käskettävä pysymään poissa ehtoolliselta, eiväthän he ole valmiita vastaanottamaan syntien anteeksi antamusta. He eivät sitä kaipaa, eivätkä halua olla hurskaita. Mutta myös niitä, jotka eivät ole noin välinpitämättömiä, eivätkä kevytmielisiä, vaan mielellään olisivat hurskaita ihmisiä. Heidän ei tule välttää ehtoollista, vaikka ovatkin heikkoja ja puutteellisia. Näinhän opettaa myös pyhä Hilarius, ellei ihmisen synti ole niin paha, että hänet olisi sen perusteella erotettava seurakunnasta ja häntä olisi pidettävä pakanana, hän jääköön ehtoollisyhteyteen. Muuten hän riistäisi itse itseltään elämän. No, tämä lainaus muuten tuli jo tänään esille tuolla Leifin esityksessä. Kukaan ihminen ei näet pääse maan päällä niin pitkälle, ettei hänen lihansa ja verensä syyllistyisi joka päivä moniin rikkomuksiin. Ajattelen, että tässä ehkä näkyy näiden kahden uskonpuhdistajan sellainen perusero. Mä luulen, että Calvin jo tässä kohtaa pikkuisen, eipä nyt anneta tilaa lihalle liikaa. Kyllä nyt ainakin kovin yrittää pitää, eikö totta? Sitten on niitä tapauksia, joissa Luther ekskommunikoi jonkun. Ja nämähän on tietysti mielenkiintoisia, kun ne on tämmöisiä tapausesimerkkejä. Siihen aikaan intimiteettilainsäädäntö ei ollut ihan niin tiukka kuin meidän aikanamme, eikä selvästikään myöskään vaitiolovelvollisuus niin ehdoton, ja te tulette sen kohta huomaamaan. Nämä Lutherin ekskommunikaatiotilanteet, ne ovat selvästikin tällaisia ad hoc-tapauksia. Ne eivät ole kirkkojärjestykseen kirjattuja muodollisia pykäliä, eli tämmöiset kriteerit siis out, vaan ne liittyy siihen, että no, kohta kuulette tämän tapausesimerkin. Luther joutui konfliktiin sellaisen herran kuin Hans von Metzin kanssa. Tämä von Metz ei ollutkaan kuka tahansa. Hän oli Saksin vaaliruhtinaskunnan vouti, hovituomari. Mä en tiedä, onko nämä suomennokset ihan täsmällisiä, Hofrichter ja Stadthauptmann, joka taitaa olla jonkunlainen kaupungin kaartin kapteeni. Ja hän oli aluksi
hyvin tärkeä yhteistyökumppani Lutherille silloin, kun Luther teki näitä visitaatioita, seurakuntatarkastuksia 1528 muun muassa, joiden seurauksena Luther sitten päätyi kirjoittamaan katekismuksen. Hän näki, kuinka onneton tila vallitsee tavallisen kansan keskuudessa ja varsinkin maaseudulla. Ja nyt tämä Metz, joka oli alkuun hyvin tärkeä Lutherille työtoveri tällaisissa hallinnollisissa jutuissa ja seurakuntien järjestämisissä, niin hänestä saa sen käsityksen, että ensinnäkin hän on pikkusen hankala luonne, hän on ylpeä, aatelinen, hän on varsin kiivas myöskin luonteeltaan, mutta todelliseksi ongelmaksi sitten tulee se, että hän on erikoisen naisiin menevä, eikä hän halua solmia avioliittoa. Ja kun sanoin, että näissä ei ole sitä luottamuksellisuutta niin paljon, eikä hienotunteisuutta, niin kuin meidän aikanamme, niin se näkyy nyt esimerkiksi siinä, että joulukuussa 1531 on Lutherin eräästä pöytäpuheesta jäänyt tämmöinen maininta opiskelijoiden vihkoihin. Hans Metz on minun viholliseni, ja minä olen hänen vihollisensa. Ei sen takia, että hän tekisi minulle pahaa, vaan koska hän elää epäkristillisesti ja on pahennukseksi julkisena hallintovirkamiehenä. Olen kehottanut ystävällisesti ja vakavasti häntä lopettamaan huorin tekemisen ja pelehtimisen naisten kanssa, mutta saanut vastaukseksi ainoastaan, ettei hän voi elää ilman naisia. Ja mitä sitten tapahtuu? Uskonpuhdistaja ekskommunikoi ruhtinaskunnan alueen korkeimman virkamiehen, joka ei ole mikään nuorukainen enää. Von Metz oli yli 40 mies. Ja syynä oli kurittomuus. Kesäkuussa 1531 Luther vei asian maan hallinnon tietoon, jotta myös vaaliruhtinas olisi perillä tapahtumista. Ja Luther toteaa näin. Hän voi olla hyvä sotilas, mutta ei minua tarvitse puolustaa hädässä sellaisen, joka ei pidä Jumalaa silmiensä edessä. Koska Jumala on tähän mennessä niin ihmeellisesti suojellut meitä ilman miekan iskuakaan ja varjeleipää. No niin, ja sitten Lutheria myöskin ärsytti Metzin linnoitushankkeet Wittenbergissä, joissa hän näki tämän aatelismiehen itsekorotusta, siis tämmöistä lihallista ylpeyttä. No sitten tämä Metzin juttu näyttäisi päättyvän hyvin. Tämä on muuten senkin takia minusta mielenkiintoinen, kun mä oon itse niin kauhean pessimistinen koko tämän kirkkokurijutun ja ekskommunikaation kanssa. Voiko se johtaa johonkin hyvään? No, von Metz sitten lopulta vuonna 1533 astuu vihkialttarille ja pyytää Lutherilta synnin päästöä. Ja hän sanoo näin, olen kadonnut lammas, tunnustan syntini ja kaipaan synnin päästöä. Luther suo sen sekä pitää kiitosrukouksen Jumalalle, joka oli kutsunut upseerin huoruudesta pyhään avioliittoon. No nyt käy sitten kuitenkin niin, että tämä von Metzin hurskas vaellus kestää vain joitakin vuosia. Sitten kun päästään 1530-luvun lopulle, niin hänen suhteensa kirkkoon Wittenbergissä kaupungin porvaristo ja yliopisto ovat täysin tulehtuneet. Tällä kertaa ei ehkä hänen moraalisen kevytmielisyytensä vuoksi, vaan sen takia, että on ollut pula-aika, kallis aika, kato vuosia siinä, ja von Metz on epäonnistunut täysin ruokahuollon järjestämisessä wittenbergiläisille. Ja sitten alkaa pahat kielet puhua, että se on käyttänyt itse asiassa tätä asiaa tai tätä hädänalaisten tilannetta hyväksi ja kartuttanut omaan kassaansa. Ja taas ekskommunikaation häkki heilahtaa. Ja von Metz joutuu kirkon yhteyden ulkopuolelle. Anteeksi, voinko kysyä? Millä tavalla perusteella Lutherilla oli valta ekskommunikoida hänet? Miten se meni siihen aikaan? Hän oli sielunhoitaja, professori, teologian professorina myöskin kutsuttu sielunhoitajaksi. Okay. Hän oli, jos Johannes Bugenhagen Pomeranius olikin Wittenbergin kirkkoherra, niin myöskin Luther oli saarnaaja ja hänellekin ripittäydyttiin. Mutta tämä on erittäin hyvä kysymys, koska minulla on kohta toinen paljon lyhyempi tapaus esimerkki. Muuten vaaliruhtinaskunnan hallinto päätti tässä vaiheessa siirtää Metzin muualle, että tämä kesto-ongelma saatiin Wittenbergistä vihdoin pois. Mutta nyt tähän oikeastaan tähän Olli sun kysymykseesi. Nimittäin
ihan oma lukunsa on 1530-luvun alussa tapahtunut Zwickaun kaupungin, no siitä on oikeastaan jo paha puhua ekskommunikaatio, koska se on vielä enemmän. Ja tässä kohtaa taas nyt on näitä, josta joku sanoisi, että tämä on taas näitä uskonpuhdistuksen kupruja. Nimittäin Zwickaun kaupungissa kävi niin, että paikallinen saarnamies, eli seurakunnan pastori ja kaupunginraadin kirjuri Roth joutui napit vastakkain. Ja Luther, joka sitten piti alun alkaenkin tämän pastorin puolta, hän oli kai lähettänytkin sen pastorin sinne Zwickauhin, niin hän sitten päätyi ekskommunikoimaan tämän kaupunginraadin johdon. Eikä siinäkään kaikki. Hän julisti Zwickaun kaupungille interdiktin, kun tämä kaupunginkirjuri Stefan Roth ei suostunut taipumaan. Ja mitä se interdikti tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että kun pappi on ajettu pois ja rajoitettu virrasta, niin uuttakaan ette saa. Eli koko kaupunki on vailla kirkollisia toimituksia. Rooman kirkossa tämä on ihan oikeudellinen toimenpide ainakin ollut. Se tarkoitti sitä, että ainoastaan kasteet ja suurimpina juhlapyhinä ehtoolliset toimitettiin, mutta muuten ei mitään. Niin kuin suljetaan seurakunnallisten toimitusten ulkopuolella. Ja niin kuin nyt hyvin voitte kuvitella, tai ehkä jopa olette lukenut jotain Lutherin tekstejä, jossa hän pitää tätä yhtenä Rooman kirkon lankeemuksena, tätä interdiktiä, että koko porukka niin kuin joutuu kärsimään. Niin tässä tapauksessa uskonpuhdistaja itse toteuttaa aivan tätä samaa kurinpitomenettelyä, eikä muuten edes häpeä käyttää sanaa interdikti tässä yhteydessä. Mutta nähtävästi ero on sillä, kuka sitä käy. Roth on minusta tässä se liikuttava tapaus. Hän pysyi kyllä Lutherin puolella loppuun asti, mutta aivan oikeutetusti syytti reformaattoria hyväuskoisuudesta, harkitsemattomista tuomioista sekä evankeliumia vahingoittavista kunnianloukkauksista. Tiedätte, että Luther kaikista ansioistaan huolimatta ei ollut maailman helpoin lähimmäinen. Joskus vähän ryöpysi. Tuli vuori purkautua. No oikeastaan tämä Zwickaun kaupungin interdikti on hyvä esimerkki siitä, että joskus se on sietämättömän vaikea tämä maallisen ja hengellisen erottaminen toisistaan. Kohta siihen vielä vähän lisää. Mutta niin, no otetaan se oikeastaan tähän. Nimittäin kirkkokurikysymyksessä näkyy selvästi se, miten keskeään maailma on toisenlainen kuin tämä meidän, siitä huolimatta, että Luther niin paljon korostaa eroa maallisen regimentin ja hengellisen regimentin välillä, ja nimenomaan niin, että hengellistä regimenttiä ei hallita pakolla eikä miekalla, vaan pelkästään sanalla. Mutta kun yhtä selvää oikeastaan oli Lutherille ja hänen aikalaisilleen, että kaikki järjestäytynyt yhteiselämä tapahtuu kolmella alueella. Ekonomia, politiikka, eklesia. Siis ekonomia tarkoittaa muun muassa pienimmässä yhteydessä perhettä. Perhe, kaikki tämä niin kuin tuotantoyksikkö, elinkeinoelämä, muu, se on kaikki ekonomia. Talonpojan perhe on ekonomia. Politiikka, mikä tarkoittaa sitten taas niin kuin ruhtinas esivaltaa, jonka päätehtävä on suojella ja varjella alamaisia. Ja sitten kolmanneksi eklesia, joka ei toisin kuin teologi heti ajattelee, että se tarkoittaa kirkkoa, mutta se ei tarkoita kirkkoa siinä mielessä, kun me ajatellaan sitä, vaan se tarkoittaa kaikkia kansan kasvattamista, opettamista, aikaa ja iankaikkisuutta varten. Niin tämmöisessä todellisuudessa on aika vaikea tehdä ero maallisen ja hengellisen välillä, koska ajatellaan, että eklesia kasvattaa koko gemeindia, koko yhteisöä elämään oikein ja jumalisesti. Muuten saksan kielessähän vieläkin puhutaan, Gemeinde tarkoittaa sekä kuntaa että seurakuntaa. Joskus sanotaan tarkentavasti Kirchengemeinde, kirkkoseurakunta. Tai Gemeinde, koko yhteisö. Ja myöhemmin sitten vakiintuikin tapa puhua kolmesta säädystä niin, että on niin kuin Nährstand, Lehrstand ja Werstand. Lehrstand, opetussääty,
Verstand, puolustussääty, ja Nerstand, Nerun, siis ruokkimissääty. Ja näin se yhteiskunta vaan kuuluu mennä. Ja nyt Luther näkee, että hän sielunhoitajana kasvattaa milloin se on metsiä, milloin svikaulaisia, ketä tahansa, elämää oikea jumalisesti tässä ajassa ja kypsymään iankaikkisuutta kohti. Ja siinä on aika vaikea tehdä ero modernilla tavalla siis niin kuin yhteiskunnallisen ja hengellisen välillä. No sitten taas mennään tuonne rippi- ja ehtoollisyhteyksiin. Martti Lutherin laatimissa messuissa ei ole yhteistä rippiä, mutta on kyllä kehotussanat niille, jotka osallistuvat ehtoollisiin. Ja nämä kehotussanat esiintyvätkin monissa luterilaisissa messuissa saarnan jälkeen ennen ehtoollista ja Suomessakin vuoteen 1914 saakka. Te, jotka olette osallistunut Länsi-Suomen rukoilevaisten toimittamaan vanhan käsikirjan Jumalanpalvelukseen, olette huomannut tämän. Aivan kuin siinä olisi kaksi rippiä alussa ja sitten vielä saarnan jälkeen ennen ehtoollista tulee ihan kuin semmoinen pieni rippi taas, kehotussanoineen. Monissa muissa uskonpuhdistus- ja messuissa oli yhteinen rippi ja se sitten vakiintui normiksi sinne täydennykseksi yksityiseen rippiin, mutta vieläkin se yksityinen rippi on tässä se pääajatus. Luterilaisissa kirkkojärjestyksissä ehtoollisen saamisen ehto oli rippi, koska pelättiin sitä, että ehtoolle vastaanotetaan arvottomasti ja kevytmielisesti ja katumattomin sydämiin. Ja siksi korostettiin ehtoolliselle valmistautumista. Ja tavallisesti edellytettiin vielä tässä vaiheessa yksityistä rippiä. Ripittäytymispäivä oli lauantai, joskus suuren ehtoollisella käyvien määrän takia perjantai tai sunnuntai. Eli siis usein ripittäydyttiin edellisenä päivänä uskonpuhdistusaikana. Ja sitten Ruotsi-Suomessa tilanne kehittyi sillä tavalla, että meillä kaupungeissa ripittäytymisaika oli lauantai, maaseudulla sunnuntai-aamu ennen messua, ja messu alkoi 8:00. Lauantaina oli aikaa ripittäytyville, sunnuntaina ennen messua, siis ennen 8:00, hoidettiin avioliittoon vihkimiset, hautaukset, kasteet ja kirkottamiset, eli synnyttäjien kirkon yhteyteen ottamiset. Ja tällöin jäi rippiin aikaa melko vähän, niin kuin ymmärrätte. Paikalla oli tultava joka tapauksessa 1/2 tuntia aikaisemmin, se oli semmoinen yleinen sääntö. Keskiajalla ja uskonpuhdistusajan messuissa oli myös käytössä saarnan jälkeen yhteinen rippi tai rukous tai niin kuin silloin sanottiin manaus ennen ehtoollisosaa, niin kuin äsken oli puhetta. Ja sitten meillä on hirveän paljon tässä semmoista yksityiskohtaa, jota ajan säästämiseksi hyppää yli. Mutta kiinnostunut saa prujut tai voi palata asiaan, eli millä tavalla meidän jumalanpalvelusjärjestyksissä reformaatiosta puhdasoppisuuden aikaan tämä järjestettiin. Siinä voitte uskoa, että on variointia, johtuen jo siitä, että välillä valtaa piti katolilainen kuningas, joka taas otti uudelleen yksityisrippi ja sitten taas evankelinen luterilainen kuningas ja vietiin yhteisen ripin suuntaan sitä tilannetta. Saisi Pasi vähän kommentoida. Joo. 50-luvulle saakka meillä Suomessakin oli lauantaisin tämä rippikirjoitus. Ne seurakuntalaiset, jotka sunnuntaina aikoin ehtoollisella, ne kävivät ilmoittautumassa. Joo, ja tämä olikin se, mikä sai minut alun perin kysymään sitä Kemppaiselta, että missä vaiheessa tämä rippikirjoittautuminen jäi pois. Ja sitten hän tutki asiaa ja totesi, että se on kaikkea muuta kuin yksiselitteinen kysymys. Ja oikeastaan siihen voitaisiin vielä pikkusen tarttua, koska sehän on kiinnostava sen takia, että se on monen meistä muistissa ainakin vielä. Ei niin, että oltaisiin koettu sitä, mutta kun mä menin Perhoon 90-luvun lopussa papiksi, niin hyvin vanhat seurakuntalaiset muistelivat vielä, että heidän vanhempansa kävivät sakastissa ennen Jumalan palvelusta. Mä mietin, että mitä hän se oikein tarkoitti, mitä ne siellä teki. Ja tullaan juuri tähän, minkä Mauri otti esiin. Mutta sitä ennen kuitenkin kävästään vielä ortodoksian aikana, ajassa, koska se, jos mikä oli kirkkokurin kulta-aika. Reformaatio
osaltaan purki aikaisemman yhteiskuntarakenteen täällä Länsi-Euroopassa ja Pohjois-Euroopassa hyvin syvällisesti. Kirkolla ja maallispoliittisella elämällä oli ollut oma alueensa, mutta nyt evankelisilla alueilla lakkasi messupappeus, eli jako hengellisten ja maallisten välillä, luostarit tyhjeni, kerjäläismunkistot katosivat, köyhien huolto järjestettiin uudelleen, rippipakko loppui, ja tämä viimeinen on nyt sitten tähän kirkkokuriin liittyvä tärkeä asia. Mutta sitten tapahtui ihan kummallinen reaktio. Tuntui, että tämähän tarkoittaisikin sitä, että jaa, nyt niin kuin ohjakset löyhälle. Mutta ei sentään. Vaan reformaation myötä koko latinalaisessa kristikunnassa, myös Rooman kirkossa, tapahtui kirkkokuri ja yhteiskunnallisen järjestyksenpidon renessanssi. Ja nyt mitä mä olen tähän mennessä jo puhunut tässä, niin tekee osittain sen ymmärrettäväksi. Kalvinilaisilla alueilla se oli jo kirkko-opillisesti perusteltu, siis kirkkojärjestyksessä tämä presbyteerijärjestelmä. Kirkkokuritapaukset tutkittiin viikoittain. Ja noiden pikkuinkvisiittoreiden kynsissä voi olla, että on vietetty monta piinallista hetkeä. Rooman kirkossa sitä palveli rippipakko. Ja uusien sääntökuntien, varsinkin jesuiittojen, ryhdinkorotustoimenpiteet. Mutta miten sitten täällä luterilaisella puolella? Miten kirkkokuri uudelleen niin kuin lähti nousuun? No, tässä on nyt sitten se pikkusen synkkä varjo meillä. Nimittäin maallinen ja hengellinen regimentti syleilivät lämpimästi toisiaan. Ja tästä esimerkkinä on kehitys vaikkapa Suomessa ortodoksian aikana. Kirkko taisteli jäsentensä uskonnollista välinpitämättömyyttä ja kaikenlaista kurittomuutta vastaan, joka rehotti kaikissa kansankerroksissa. Ja pappi sai avukseen tähän kasvatustyöhönsä erityisesti valitut kuudennusmiehet. Ja sitten kun joku rikko kirkollisia järjestyssääntöjä, niin oli tietyt rangaistusmääräykset yksityiskohtaisesti määritelty. Usein se oli sakkoa, tietty määrä riikintaalareita, se saattoi olla jalkapuuta, tai, ja se koski myöskin kirkon työntekijöitä. Esimerkiksi Turussa Turun tuomiokirkon lukkari vai mikä virkamies se sitten olikaan, joka tehtävä oli se, että kello käy tarkasti. Niin kun kello jätätti, niin tulkittiin, että hän hoitaa huonosti hommassa ja jalkapuuhun joutui kaveri sen siitä syystä. Eli ihan tällaisista se lähti. Mutta erityistä katkeruutta ja elinikäisen trauman yleensä ihmisten sieluun löi sitten se, että varsinkin haureustapauksissa oli tämä musta penkki käytössä. Niin sanottu, siis häpeä tuoli oli se virallinen nimi, mutta kansansuussa se kulki nimellä musta penkki tai vielä suoremmin huoratuoli. Ja se oli sitä, että jumalanpalveluksen aikana tämmöinen ihminen sitten istutettiin huoratuoliin, joka oli siis siveellisesti langennut ihminen. Ja tuo kertoo tuo Ilmari Salomies Suomen kirkon historiassa, että aikalaisdokumentit paljastavat, että pappi useinkin oletti, että, tai oli syytä olettaa, että mies syyllistyy mieluummin väärään palaan, kun tunnustaa saattaneensa raskaaksi joku naisen, välttyäkseen siltä hirvittävältä häpeältä, jonka mustassa penkissä istuminen tuottaa. No, avioittoman lapsen äidillä ei ollut sitä pakokeinoa tietenkään. Ja sitten jos joku oli taipumaton, niin julistettiin pannatuomio. Ja sillä oli oma sanamuotonsa. Pappi julkisest saarnastolist kuulutta häntä ulgos pensistens ja poies sakramendilt sanoden: rakkaat ystävät Kristuksessa, Jumala armahtakoon, että meidän seurakunnassamme löydän, kuin te tiedätte, yksi tottelematon ja yksyväinen lammas. Asetat hän itsens, meithän kaikkeen mielisuosiota vastaan, kirkon hyötytyksestä en. Sen tähden se nyt hänen penkistänsä ulos kuulutetaan ja Herran ehtoollisesta pois suljetaan. Jumala laupias meitä kaikki sen kaltaisesta uppiniskaisuudesta, suojelko ja varjelko ja antakoon hyvä mieli ja ymmärrys tehdä sitä kuin hyvä on. Ilmari Salomies, en tiedä kuinka paljon hänellä on sitten tämmöistä
sen ajan patinaa tässä arviossa, mutta kirjoittaa näin. Maallisen esivallan mukaan tulo kirkkokuria ripin käyttöön hävitti lopullisesti näille toimille alkuaan kuuluneen sielunhoidollisen luonteen. Ja ennen pitkään ne eräänlaisena maallisen vallankäytön kirkollisena lisäkkeenä eivät muodottomuudeksi, joka yhteiselämän kehittyessä pala palalta mureni kappaleiksi, kunnes niitä koskevat säädökset 1800-luvulla sekä Ruotsissa että suomalaista poistettiin. No niin, nyt ollaan tultu aika pitkä matka sieltä reformaatiosta ja vähän sitä edeltävistä ajoista tänne puhdasoppisuuden loppupuolelle. Mutta miten sitten kansaa opetettiin? Moni teistä tietää, että Olaus Sveviliuksen katekismus, joka oli siis puhdasoppisuuden katekismus ja oli käännetty suomeksi 1745, oli meillä käytössä aina vuoteen 1893. Se oli siis yleistä kansanopetusta. Ja näin Svevilius kysyy, mikä on päästön avain? Kristuksen palvelijalla maan päällä annettu valta päästää katuva syntinen hänen synneistään ja avata hänelle taivasten valtakunta, ja sitten on Raamattu perustelu. Mikä on sitomisen avain? Annettu valta sitoa katumaton hänen syntiinsä ja sulkea häneltä taivas. Sitä sanotaan pannaksi. Taas Raamattu perustelu. Mikä on panna tai pannaa julistaminen? Katumattomalta ja kelvottomalta syntiseltä pidätetty pääsy Herran ehtoolliselle, tai hänet suljetaan tykkänään seurakunnan yhteydestä. Edellinen on pienempi, jälkimmäinen suurempi panna. Tässä kohtaa mä vähän ihmettelin, kun mä ajattelin, että varmasti on Svevilius lukenut Smalkaldenin opinkohdan. Ja niin kuin lähdettiin liikkeelle sieltä reformaatioajasta lukemalla juuri sieltä tuo kirkon kirouksen julistetun Lutherin toteamus, että iso panna on maallinen rangaistus ja pieni panna hengellinen rangaistus. Niin Svevilius ei kyllä semmoista eroa tässä tee. Hän vaan opettaa, että on kaksi erilaista pannaa, vähän isompia, vähän pienempiä. Antaa ymmärtää, että molemmat on ihan käyttökelpoisia. Voidaanko pannaa julistettukin synteihin se sidottu ottaa jälleen armon yhteyteen? Voidaan. Kun hän kääntyy, katuu vilpittömästi ja hänessä on tosi parannuksen merkkejä, hänet on autettava takaisin lohduttamalla häntä evankeliumilla ja vakuuttamalla hänelle Jumalan armoa. Sitomisen avainta ei näet ole annettu turmioksi, vaan sielun auttamiseksi parantumiseen. Aika kauniisti sanottu tämä. No niin, tällä tavalla kansa opetettiin monin paikoin. Mutta sitten minusta on tärkeää huomata, että oli myöskin pietistisempi opetus. Oli myös Pontoppidanin katekismus käytössä jossain. Ja Pontoppidan kysyy ja vastaa pikkusen perusteellisemmin. Miksi Herran pöytään päästetään sellaisia, jotka eivät pelkää Jumalaa? Koska heidän sydämensä ei voida nähdä, vaan rakkaudessa toivotaan, että he parantavat elämänsä niin kuin he suullaan lupaavat. Ellei teeskentelijöitä voida pitää poissa uskovien yhteydestä, niin pitäisi kai kuitenkin voida sulkea pois ne, jotka elävät suuressa tietämättömyydessä tai ilmeisissä synneissä. Pontoppidan vastaa, kyllä, kun tietyllä tavalla on ilmennyt, että ihmiset ovat sokeita, tietämättömiä, väärämielisiä, epärehellisiä tai katumattomia, heidät tulee myös sulkea pois ehtoolliselta. Heidät tulee leikata pois kuin kuihtuneet ruumiin jäsenet, ettei pyhää heitettäisi koirilla. Ja tämä Pontoppidanin opetus ja pietistinen opetus, jossa siis määritellään, kun tietyllä tavalla on ilmennyt, että ihminen on. Ei koskaan kyllä määritellä, että millä tavalla se on selvinnyt, mutta jollakin tavalla on selvinnyt. Niin samalla kun sitten rapisee tämä ulkoinen kirkolleen kirkkokuri, eikä enää pannaan julistaminen käytännössä toimi, niin huomaa, että pikkuhiljaa tämä ekskommunikaatioajatus ainakin jollain asteella siirtyy heränneiden pietistien hurskaiden yhteisöjen toteutettavaksi. Eli herätykseen tulleet muodostavat omia ryhmiä, joissa saattaa olla hyvinkin yksityiskohtainen normisto, niin että tämä tietyllä tavalla saa sitä aika konkreettisia merkkejä, että millä tavalla ihminen on ulkona. Ehkäpä se on meille kaikkein tutuin
kirkkohistoriasta lestadiolaisliikkeen piiristä, jossa hyvin selvästi tehdään niin kuin tiettäväksi, että tuo on ja tuo ei ole enää Jumalan valtakunnassa. Jossain lestadiolaissuunnassa se kuuluu esimerkiksi tervehdyksessä. Jumalan terve, Jumalan terve, hyvää päivää, Jumalan terve, Jumalan terve. Ja lähtiessä Jumalan rauhaa, Jumalan rauhaa, näkemiin Jumalan rauhaa. Vaikkei olisi hallussa sakramenttiakaan, mutta on kuitenkin hallussa aika väkevät avaimet Jumalan valtakunnasta sulkemiseksi tai sitten päästämiseksi. Ja on tosiaan tietyt ulkoiset normit, joiden avulla sitä pystytään määrittelemään, että seuraako ihminen saaraäidin armoneuvoja vai onko hän kadonnut lammas, joka ei kulje entisten lampaiden jalanjäljissä. Joka tapauksessa tämä kirkollinen yhtenäiskulttuuri murenee. 1700-luvulla ehtoolliselle johtava rittikuulustelu muuttuu enemmän hartaushetkeksi. Ja sitten 1800-luvulla, nyt tullaan siellä Maurin rippikirjoitukseen, 1800-luvulla oli ilmoitettava papille aikomus ehtoolliselle joko edellisenä sunnuntaina tai ennen Jumalan palvelusta tapahtuvassa rippikirjoituksessa. 1800-luvun alussa Suomessa osallistuttiin ehtoolliselle 3-4 kertaa vuodessa, siis koko kansa. Tämä on semmoinen niin kuin arvio. 3-4 kertaa vuodessa joka ainoa jamppa Suomen valtakunta, Ruotsi-Suomen ja sitten Venäjän suurruhtinaskunnan tällä alueella osallistui ehtoolliselle. Ja myös merkittiin kirkon kirjoihin. Nimenomaan, sieltä se tiedetään. Ja vuosisadan lopussa 2 kertaa, eli se väheni pikkuhiljaa siitä. Messuja vietettiin yleensä kerran kuukaudessa. Messupyhinä jumalanpalvelus venyi useiksi tunneiksi. Vanha tapa rippikuulusteluista aamulla ennen messua oli vain jossain voimassa. Jumalanpalvelukset alkoivat kello 9 ja talvella kello 10. Ja sitten määrättiin, että kolminaisuuden päivän ja Mikkelin päivän välillä järjestetään katekismussaarneja ja kuulusteluja. Ja edelleenkin osassa seurakuntia, varsinkin maalla, kasteet, vihkimiset, hautaansiunnaukset pidettiin edelleen sunnuntai aamuna, joka vähän siirsi messun alkua myöhemmäksi. Vuoden 1886 käsikirjassa on yhteisen ripin kaava. Ja johdannossa sanotaan, että ennen kuin rippi pidetään, ovat rippikysymykset, kussa on tapana niitä pitää ja niin sopii, tavallisella ajalla ja tavallisessa järjestyksessä toimitettava. Ripin edellä pidetään puhe ja sitten pappi seuraavilla kehotussanoilla ja varoitussanoilla tai muulla sovelijalla tavalla rupeaa synnin tunnustukseen. Ja vuoden 1913 käsikirjassa on erillinen rippi- ja ehtoollisjumalanpalvelus pidettäväksi kaupungissa ja missä muuten soveliaksi katsotaan juhlien aattoiltoina tai lauantai-iltoina, pitää yleinen rippi ja siihen yhdistää ehtoollinen. Ja näyttää siltä, että kaupungeissa pidettiin erillinen rippikirkko usein lauantai-iltana eri päivänä ja sitten sunnuntaina sitten tämä varsinainen messu. Vuoden 1933 kirkolliskokouksessa sitten sallittiin rippisaarnan yhdistäminen jumalanpalvelukseen niin, että synnin tunnustuksen edellä pidettiin lyhyt rippipuhetta ja rippisana. Ja näin yleinen rippi hävisi erillisenä toimituksena jumalanpalveluksen alusta. Yksityinen oli jo jäänyt aikaisemmin pois. Vuoden 1968 käsikirjassa kirkolliskokous lisäsi vielä uudelleen yleisen ripin kaavan, jonka mukaan yleinen rippi voidaan toimittaa välittömästi ennen jumalanpalvelusta, jossa ehtoollinen vietetään tai edellisenä päivänä. Ja osassa seurakuntaa tätä tapaa seuraa. En tiedä, kulkeeko pikkuhiljaa roomalaiskatolinen kirkko samaa tietä. Joka tapauksessa roomalaiskatoliseen messuun tuli yhteinen rippi vuonna 1970 vasta. Siis yleinen rippi vuonna 1970. Ortodoksisessa liturgiassa rippiä ei ole. Ehtoolliselle osallistuvien tulee ripittäytyä ennen ehtoollista, mutta se ei ole pakollinen, jos osallistuu ehtoolliselle usein.
Ennen ehtoollista on kuitenkin rukous, jossa ehtoolliselle tulevat tunnustavat syntinsä yhteisessä rukouksessa ja pyytävät anteeksi, voidakseen kelvollisesti osallistua ehtoolliseen. Ja nyt meidän kirkkojärjestyksestämme on ei vain käytännössä, vaan realiter kaikin tavoin poistettu kokonaan tämä ekskommunikaation mahdollisuus. Kirkkojärjestys vuodelta 2016, toinen luku, kirkon pyhät toimitukset, B, ehtoollinen pykälä 11. Ehtoolliseen saa osallistua jokainen konfirmoitu kirkon jäsen, piste. Kirkkojärjestys 2016, neljäs luku, sielunhoitaja rippi, kirkkokuri, diakonia ja lähetystyö. Kirkkokurista täällä sanotaan tällä tavalla. Niille, jotka aiheuttavat pahennusta elämällä ja laiminlyövät kirkon jäsenen velvollisuuksia, papin tulee opastaa kristilliseen elämäntapaan. Kirkon tunnustuksen vastaisesti opettavaa kirkon jäsentä kirkkoherran tulee oikaista. Hannu, kuinka monta kertaa olette joutunut viime viikolla harjoittamaan? Ei tarvi vastata. On ollut onneksi lomalla. Okei. Komarkko on saanut huokasta helpotuksesta. Saa meillä synnissä hetken. Vielä pieni tuulahdus lähetyskentältä. Alkukesästä soittelin Kröni Jiskalle WhatsApp-puhelun Keniaan. Nyt hän jo onnellisesti Kälviällä ja saivat muuten eilen aamuna pikkutytön. Sen takia hän tuli tänne. Ja Jiska kertoi siinä, että hän oli ollut justiin hyvin pitkässä Jumalan palveluksessa, jossa oli muun muassa otettu ihminen seurakunnan yhteyteen ja purettu kaksi pannatuomiota. Mä kuuntelin, häh? Siis mitä siellä oli tapahtunut? Niin, oli purettu kaksi pannatuomiota. Ja tuo pannatuomioiden purkaminen oli tapahtunut kuulemma siinä alussa synnin tunnustuksen yhteydessä. Henkilöt olivat tehneet julkiripin ja sitten heidät oli palautettu seurakunnan jäsen. Kysyin, että kävikö siitä julkiripistä ilmi, minkälaisesta synnistä oli kysymys. Ei, se ei ollut siis tämmöinen niin kuin vapaamuotoinen, vaan he toistivat liturgin perässä synnin tunnustuksen ja sitten heidät otettiin seurakunnan yhteen. Mutta Jiskaa sitten puhuttelin tästä vähän tarkemmin ja kuulin, että Kenian evankelis-luterilaisessa kirkossa on yleinen käytäntö yhä tämä, että joku julistetaan pannaan ja se sitten myöskin toimii, jos se todella toimii, muissakin seurakunnissa. Eli ihminen ei pääse ehtoolliselle missään Kenian evankelis-luterilaisen kirkon seurakunnassa. Ja on kuulemma joku semmoinenkin tapaus, joka on vuosikausia ollut siis seurakunnan yhteydessä mukana, mutta ekskommunikoitu. Ei osallistu ehtoolliseen. Saanko sen ottaa? Olen hyvä. Sä tunnet niitä olleen. Niin, joo. Että valitettavasti se totuus on sen, sitä käytetään ihan totaisesti väärin, että on se kirkkotoimisessa. Kun joku on sinua vastaan, joku piispa, joku toinen on jotain toista piispaa vastaan, niin piispa ekskommunikoitu tämän, että hän pääsee niin kuin enää häiritsemään tai jotain tämmöistä. Erittäin hyvä täsmennys, koska mä vähän sain niistä Jiskan puheista myöskin tätä käsitystä, mutta hän nyt oli vasta kolmisen kuukautta ollut kentällä, että varmaan niin kuin ei ollut niin päässyt vielä tähän tutustumaan. Mutta kaiken tämän jälkeen, tämän pitkän juoksun, tämän maratonin jälkeen, joka me ollaan nyt tässä hikisessä luokassa tehty, niin mun täytyy sanoa, että kyllä mä edelleenkin olen aika pessimistinen niin kuin ekskommunikaation mahdollisuuksia. Eli sen on pakko toimia jollakin toisella tavalla kuin niillä tavoilla, joissa vai vihkaa tuntuu ulottuvan lihan käsivarsi hengen maailmaan. Miten se voisi toimia? Ota esimerkki. Moni teistä on lukenut Bo Järtsin kirjan Kalliopohja. Sen kolmannessa osassa on tämä Schenstedt, joka tulee kirjan tai osan päähenkilön kanssa hengelliseen herätykseen, ja he tekevät yhteisesti hengellistä työtä. Mutta sitten Schenstedt alkaa pikkuhiljaa niin kuin päätyä niin kuin omalle tielleen, sellaisen väljän, me sanottaisiin liberaalin, hyvin subjektiivisen uskonnollisuuden kannattajaksi.
Ja sitten se tekee ihan niin kuin käsittämättömiä tekoja, siis elämässä syntejä, ihan Jumalan selviä käskyjä vastaan, mutta näkee, että hän on vapaa sielu ja hän kulkee oman tunnon uskonnon tietä. Ja tämä pastori Torvik sitten on yhtäkkiä tilanteessa, huomaa olevansa tilanteessa, jossa hänen ystävänsä Schenstedt tulee kirkkoon. Hän pitää rippipuheen, yrittää siinä kohdistaa sanansa Schenstedtin omaan tuntoon. Alkaa ehtoollisen vietto, Schenstedt tulee aurinkoisesti hymyillen omalle kohdalle alttarikaivelle. Ja Järts kuvailee niin kuin kirjallinen lahjakkuus todella sen tekee, niin kuin, niin että kylmät väreet kulkee, mitä niin kuin selkäpiitä, että millä tavalla tuo Torvik, tuo pappi sitä rakasta ystävänsä ajattelee, että onko se paaduttamassa itsensä hengellisesti lopulliseen kuolemaan. Ja sitten niin, tämä jää ratkaisemattomaksi tämä tilanne. Sitten Schenstedt lähtee vapaaehtoisena Suomen rintamalle, on talvisota ja kaatuu siellä. Ja kuitenkin sillä, mitä silloin kirkossa tapahtui, ja sillä sanalla, jolla pappi sitoi, vaikka hän voinut käyttää näitä ekskommunikaation perinteisiä muotoja siinä tilanteessa, mutta sillä sanalla, jolla hän kuitenkin sitoi Schenstedtin oman tunnon, oli vaikutus. En mä kerro tarkemmin tätä, koska Järtsin Kalliopohja on siksi hyvä kirja, että se kannattaa ottaa ja lukea. Tai sitten jopa kerrata tuo kolmasosa sieltä, koska siellä ollaan niin lähellä näitä meidän aikamme kysymyksiä. Mutta jotain tällaista se voisi olla. Omasta viranhoidostani en aio kertoa yhtä ainoa esimerkkiä sen takia, koska tässä jos missä liikutaan niin aralla, luottamuksellisella ja sielunhoidollisella alueella, ettei nyt edes minkäänlaisia yleisiä esimerkkejä ottaa esiin. Mutta nyt, sisaret ja veljet, meillähän on kokonaista 10 minuuttia aikaa käydä hyvä ja syvällinen keskustelu ekskommunikaatiosta ja kirkkokurista.